Hei, sinä siinä, kyllä, just sinä siinä, mä puhun sulle. Näetkö sä, mitä tässä lukee? Jos vastasit canon, tai no, canon, niin sulla on hyvä näkö, tai ainakin jotenkuten näet ainakin vähintäänkin, ja tää testi soveltuu sulle, elikkä tänne tehdään pieni näkötesti, missä on niin kuin kasa samanlaisia kuvioita, mutta yksi erottuu joukosta, tässä on eri tasoja, eka helppo, sit vaikeampi, vielä vaikeampi, jne. Ja sun pitää aina spotata niin kuin kuvan pystyt, että mikä on se yksi kuva, mikä eroaa joukosta. Jos sulla on hyvä näkö sun mielestä, pistä videon tykkää, jos tilaa esimerkiksi kanava tosta alta, niin sun näkö paranee vähintäänkin 50%. Mutta pidemmittä löpinnöitä kuitenkin kulkee vaan toiseen korvaan. Okei, miksi me tarvitsis kulkea? Tää on kuitenkin niinku se video, missä on vaan niinku kuvia. Mut laitan silti kuulokkeen päälle ja päälle. No pään päälle ja näin poispäin. Ja itse video kautta testi lähtee pyörimään tästä. Alright, elikkä taso 1. Helppo taso tulossa ensimmäisenä. Ja tässä tosissaankin on 10 sekkaa aikaa ainakin ekassa. Mä löysin nyt ainakin sen, mutta en vielä paljasta. Annan teille myöskin sen 10 sekkaa aikaa. Ja aika onpi täynnä. Noin. Löysitkö sä tästä ton poikkeavan kuvan? Jos et löytänyt, niin ihmettelen, koska se on kuitenkin helppo taso. Mutta kuitenkin mä väitän kautta tiedän, että se on tossa toi aurinko, missä ei ole pilveä edessä tosissaankaan. Taso 1 oli nimensä mukaisesti kyllä aika easy peasy, että niinku ei tässä nyt ihan liikaa kuitenkaan aikaa mennyt tuon näkemiseen. Ja hei, sieltä tuli vielä vastaus, eli joo, kyllä, spottasin aivan täysin oikein. Nyt on juhla tämän kunniaksi. Sitten taso 2 löydetty, ainakin itse. Onks toi niinku joku kuu vai onks toi joku juustokuu, juustopallo, mikä toi nyt onkaan? Mut siis kuitenkin aika oli siinä, ja mun veikkaus on, että tossa kohtaa on se kuvio, mikä ei sitten kuulu joukkoon. Ja vastauksena aivan täysin oikein, whoopiduppiduu. Ja kolmon, edelleen vielä pitäisi olla aika helppo, elikkä sitten meitä löytyy ankanpoikasia löydetty. Nää ekat on kyllä niin helppoa, että ei siinä niinku tarvitse kauan käyttää aikaa. Kuitenkin joku taas kommentoi, että niinku snipuks katsoi tämän videon aikaisemmin ja sit vasta vastaan, niin edelleenkään en. Ei mulla ole mitään pointtia tehdä näitä, jos mä tekisin tolleen. Ja mä heitän, että se on tossa, toi ankanpoika, joka on vielä osittain tuolla munan sisällä. Neljäs sitten vielä, edelleenkin easy taso. Löydetty. Siinä meni 2 sekkaa. Yleensä meni sekunti vaan noissa muissa, paitsi ehkä sekas meni pikkusen kauemmin, mutta tossa meni 2 sekkaa sentään. Että joutui hetken aikaa jopa miettimään, että missä on erilainen levy, mutta meikäläisen vastaus kuitenkin onpi, tuolta löytyypi. Erilainen levy, ja vastaus on ylläri pylläri, aivan täysin oikein. Olisiko sitten tason vaihto? Ei, edelleenkin vielä helppo taso. Ja 5. kohta. Joo, löydetty. Siinkin meni taas se pari sekkaa, että en ole päässyt nyt parin viimeiseen kohtaan, niin sekunnissa löytänyt vielä, mutta pari sekkaakin ihan ok tulos. Elikkä se löytyypi tuolta noin, se kaikista muista poikkeava. Ja hei, jos sä sait kaikki oikein tähän mennessä, niin onnittelut, pääsit tason helppo läpi. Anna itsellesi uploadit, koska oli noin kuitenkin niin vaikeita, että niinku uploadin antamisen paikka kuitenkin. Ja nyt sitten taso 2, medium. Ihan medium ja 6. yhteensä kohta. Ja apinoita, kapinoita. Löydä. Tässä on enemmän aikaakin muun muassa. Venatkaa. Jotenkin nyt mä hahmotan tosi huonosti. Missä on erilainen apina? Ei vitsi, mä en löytänyt. Mulla on yksi tekosyy oikeastaan. Okei, heti alkaa tekosyyt. Se on se, että mulla on tässä 3 näyttöä, tässä on edessä 1 näyttö, tässä sivulla 1 näyttö, mä katson tonne sivuun, niin tässä on tää mun mikkiständi, mitä te ette nyt näe, kun mä vähän näytän alaspäin, tossa on mun mikki, siinä on mikkiständi myöskin, niin siinä, se on ihan pikkusen tämän näytön edessä, kyllä mä en sen näytön kokonaan siltikin, mutta se vähän vaikuttaa hahmottamista, mutta siis mä en löytänyt, mä feilasin jo nyt, 6. kohta, eka medium-taso ja mä feilasin. Katsotaan hei yhdessä, että missä erilainen apina sitten oli. Eli se löytyi tosta, katos vaan. Voi räkä, mä feilasin. No mutta silti eteenpäin. Eli mulla on nyt yksi feili kuitenkin. Taso 7. Olisikohan tossa sormen määrissä jotain eroa? Voi vitsit, mä oon ihan umpisurkee tässä.
Mä en ole koskaan tykännyt tällaisista leikeistä. Ei, hyvää päivää. En mä löydä taaska. mä oon yksi iso feili vaan yksinkertaisesti. Mä vehitin läppää äsken, että niinku katsoin äsken, että se oli niin helppo ja niin se olikin. Mut kun tulee pikkusenkin vaikeampi, niin mä oon ihan umpi surkee. Mä koitan yhden tason vetää silleen, että mä katson puhelimen näytöstä, jos vaikka se helpottaisi verrattuna, mitä mä katson tuota koneen näytöstä, kun tuossa oli mikkiständi edessä. Mut jo nyt te näette, tässä on mulla puhelin, sama video pyörimässä ja mennään kohtaan 8. Ja mä tsekkaan nyt myöskin puhelimelta, josko se vaikka onnistuisi pikkusen paremmin. Okei, elikkä sit löytyy karhuja. Missä on eri... Joo, nyt löytyy. Joo, löytyy. Annetaan nyt ajan kulua vielä, että tekin saatte etsiä, jos te haluatte. Mutta olisinko nähnyt koneella yhtä hyvin? En tiiä. Mutta joo, elikkä aika loppu paussi tosta noin. Elikkä, missä on erilainen karhu, niin se on tossa totta kai. Että nyt ei ole enää karhu ollenkaan. Heti kun vaihdoin puhelimeen, niin mä sain oikein. Sattumaako? En usko. Tai ehkä se on. Otetaan vielä toinen puhelimella ja sit tsekataan, niin kuin, että miten mulla menee sillä ylipäätänsäkin, että niin kuin, onko se oikeastikin tästä puhelimesta, että, niin kuin, että ehkä toi mikkiständi pikkusen peittää näyttöä. Ja ei muuta kuusi, eli Pepsi-logo on sit seuraavaksi vuorossa. Mut missä on erilainen Pepsi-logo? Nyt en taas löydä ainakaan niin nopeeta. Mä en tiedä löysinkö mä. Mä nyt heitä veikkauksena kuitenkin. Okei, elikkä mä... Hetkone. Mä nyt sanoin, että se on tää. En mä kyllä tiedä yhtään. Ei mulla ole mitään hajoa, ollaan rehellisiä. Ei se ehkä ollut puhelimestakaan kiinni. Et ehkä se oli vaan hyvää tuuria, että löysin yhden puhelimella sille heti oikein. Nyt mä en taas tiedä tosta Pepsi-logosta. Katsotaan, missä se oli. Jos oli tuolla, ei mulla ollut mitään hajoa. Joo, eli toi sininen ja punainen on vaan niinku flipattu toisinpäin. Ei mitään. Sitten leikopalikoita. Joo, nyt löytyy heti. Eli mä menen lopun koneella. Eli annetaan nyt ajan kulua. Ajan kulua vielä loppuun asti. Ja sit vasta vastaan, että missä kohtaa mielestäni ei ole leikopalikka. Eli aika oli siinä. Ja mun toinen oikea vasta medium tasolla tulee tässä. Eli oikea vastaus on totta kai tossa. Eli siinä ei ole leikopalikkaa, vaan siinä on bussi. Eli tästä mediumista mä oon saanut vaan 2 oikein ja peräti 3 mennyt väärin. Et ei kyllä mitenkään mennyt putkeen tää taso. Ja sitten taso 3, eli vaikea. Mä en usko, että tää menee mitenkään putkeen. Okei, eli erilainen kurpitsa. Okei, niillä on aika paljonkin erilaisia ilmeitä. Hetkone. Ihan kun mä olisin äsken löytänyt sen, mutta sitten mä jotenkin kadotin sen vision taas. Missä on erilainen kurpitsa? En mä tiedä. No, totta kai siis kaikilla on eri ilmeet, mutta siellä on yksi, jolla on vaan, niin kuin, tai siellä on yksi kurpitsa, jonkalaisia on vaan yksi tuossa kuvassa. Mä en löytänyt, on ihan rehellinen. Jos sä löysit tästä kuvasta oikeasti erilaisen kurpitsan, niin oikeasti respect. Tsekataan yhdessä. Se oli tuolla, eli sillä ei ollut mitään ilmettä. Se on helppo katsoa tuolla jälkeenpäin, että joo, totta kai se oli tossa. Mutta en mä sitä spotannut kuitenkaan. Ja sitten pääkalloja. Olisiko tässä sama homma, että siellä on yksi täysin valkoinen tai tommonen harmaa pääkallo? Löytääkö snipuks nyt sitten vielä tästä? Saankohan mä yhtään vaikeita oikein? Musta tuntuu, että en. Jos saadaan yksikin oikein, niin se on jo positiivista. En mä kyllä löytänyt tästäkään. Sori hei, mä oon nyt ihan farsi tässä testissä. Mä feilaan kaiken. Mä sain 2 mediumista oikein, helpoista kaikki oikein ja vaikeista tähän mennessä 0/2 mennyt oikein. Eli se oli tuolla, tuolla oli tommonen kummitus. Kasper kummitus mennyt sinne piileksimään. Ei mitään. Sitten lintuja, voi hyvää päivää, nää kuvat on kans nyt sellaisia, että... itse asiassa mä taisin löytää. Joo, mä löysin itse asiassa tästä. Okei, hei. Just kun valitin kuinka vaikeita, tai mä oletan, että se on oikein ainakin. Ja mä löydän, ei se ollutkaan se. Okei, mä luulin, että se oli tämä tässä, mutta sitten mä huomasin, että täällä on toinen tollanen. Eli toisin sanoen, en mä sittenkään löytänyt sitä. Joo. Eli tsekataan, missä on oikeasti oikea vastaus. Okei, se oli Twitter-logo. Selvä. Luulin, että meni oikein, mutta nää, ei sittenkään. Löydä Batman. Se löytyi.
hetkone, onko noissa kaikissa ollut tollainen teksti, että niinku jotain etsii jotain? Siis, hetkone. Ei vitsit. Toski lukee etsi Twitter-logo. Ei. Oisin mä se sit varmaan löytänyt. Jos mä oisin tiennyt mitä mun pää. No ei tätä uusiksi voi enää tehdä, että niinku... Sit se on täysin feikkiä. Mä vasta nyt huomasin, että tossa lukee toi... Etsi Batman. Ja heti mä löysin Batmanin, kun mä tiesin mitä etsiä. Ei vitsit. Okei. No siis, Batman on tossa. Batman on tossa joo, mut siis... mulla tuli paha olo tosta mun löydöstä. Eli tästä sitten pitäisi löytää myöskin vielä... Mikä... Ei se nyt auttanutkaan niin paljon. Olisiko se toi hunajapurkki? Toi tuolla alhaalla. Mä nyt heitän sen, mutta mä en usko, että se on oikein. Se on joku muu sale. Joo. Eli se piti löytää niinku... No siis tossa piti löytää niinku tavallaan syömäkelvoton juttu, mutta kun en mä löytänyt mitään, niin mä heitin hunajapurkin sen takia. Eli ei toi nyt kaikessa auttanut toi vinkkikä, mutta siltikin väitän, että olisi sanonut enemmän oikein tuon vinkin avulla, mutta sokee kuoli, ei huomannut sitä aikaisemmin, että niinku voi hyvää päivää. Mutta hei, tässä oli 3 eri tasoa, helppo, mediumi, vaikea. Mä sain yhteensä 7/15 oikein vissiin, että 1 vaikeista oikein, 2 mediumista ja 8/15, totta kai, eli 5 helppoa, 2 medium, 1 vaikea. 8/15, umpisurkea tulos mun mielestä, mutta olisi ehkä saanut about 10-11 ainakin oikein, jos olisi omattu tekstin. Tai sitten, tekosyitä, joo, bla bla bla. Tää oli tässä, hei, kommentoi alas, montako sä olet kautta 15. Tässä olisi vielä lisääkin näitä testejä, mutta jätetään ehkä myöhemmälle kuitenkin, jos tää tätä ylipäätänsä jatkoa joskus tästä. Mutta hei, jos sä pidit tästä, vaikka mä olin sokea sun muuta, niin droppa tämän videon tykkäys, tila kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi videoon, ja se on moro!